No niin, morjens. Nyt on lähdetty tänne Perhon perämehtiin ja tarkoituksena olisi tähän suonlaitaan mennä ja fiilistellä siinä Kotatelta ja Kaminankaan. Matka ei ole kyllä pitkä, mutta vähän puuskuttaa ja hiki tulee, kun ankara halkosäkki mukana. Mutta eipä siinä, nyt ollaan tässä lähellä suonlaitaa jo, niin nyt on isoin ponnistelu sitten kahtella hyvä telttapaikka. Eipä siinä, lähdetäänpä ehtimään ja katsotaan mitä tästäkin tulee. Joo, yllättävän rankkaa oli, vaikkei matka ollut pitkä. Tähän ajattelin leirin laittaa. Tää on vähän silleen haastavaa telttamaastoa, kun tosi kivikkoista. Niin kuin tietää porukka, ketkä täällä Salamajärven kansallispuisto lähimaastoissa on retkeily, niin melko kivistä, mutta tähän näyttää, että saisi kivasti Kotatelta. Ja vaikkei kivasti, niin ainakin jotenkin. Joo, jätin jopa osaan puista tuohon matkan varrelle. Oli niin raskasta. Arvioi vähän väärin, että kuinka hyvin sitä jaksaa kantaa. Tää maasto on niin hankalaa kävelläkin sitten. Mutta kipaastaanpa ne hakemaan tuossa illan päälle. Joo, pikkusen otti voimille. Kävin tuossa ilman rinkkaa kahtoo yhden suosaarekkeen, että olisiko siellä ollut parempi telttapaikka tai paremmalla näköalalla, mutta eipä se ollut sen parempi. Sitten tässä on vähän flunssan jäljiltä ehkä, ei aivan ole vielä parhaassa terässä. Pikkusen on räkää liikenteessä, mutta no eipä siinä. Hetkit sillaillaan ja sitten laitetaan teltta tähän. No joo, eli tässä on majoittumiskamppeet, eli tässä on Kamina, Winnervelli, Fastfold Plus ja sitten täällä mulla on Luxen Minipeak XL Pro ja sisäteltta siihen. Ei mikään ihan pienin teltta, niin tässä nyt on tämmönen varmaan ihan välttävä paikka, niin kötystelläänpä siihen. Joo, tää aina vähän yllättää, että kuinka iso tää on. Se on kun itsellä niin paljon noita eri majoitteita, niin ei sitten välttämättä jotain majoitetta käytä melkein vuoteen, niin sitten on vähän hakusassa, että minkä kokoisen tilan se vaatii.
No onneksi ei tarvitse kuin toisen puolen saada niin kuin silleen suurin piirtein tasaiseksi, kun siihen tulee nukkumasia ja toiseen sitten kamiino, niin se ei haittaa, vaikka siellä vähän ympärillä on epätasaisuuksia, mutta voi mennä vähän säätämiseksi tämä pystytys nyt. Sitten vähän sääjellä ympäriinsä. Joo, aivan välttävä sitten tuli nyt. Eri asia minkälainen tuo sisätila sitten on, mutta sanotaanko, että huonomminkin olisi voinut mennä. Että joo, omat haasteensa tuo, kun tosi kivinen tää maasto ja sitten paikoin ei taho keppi mennä ja sitten paikoin menee vähän liikaa ja on pehemiä ja tällaista. Mutta tää on mukava ominaisuus, kun saa tämmösen laavumallisen siihen. Joo, mallaillaanpa vähän kamiinaa sisälle. Joo, ajattelin ensiksi tässä illan päälle istua vähän pihalla ja poltella tässä niinku nuotioon. Saa vähän fiilistellä. Sitten illan päälle siirtää tonne sisälle sen. No niin, kylläpä se sinnekin istuu hyvin. Jes, nyt rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Täytyy käydä hakemaan vielä ne puut, mitkä jätin tuohon 200 metrin päähän. Niin sitten ruvetaan kuule oikein viimeisen päälle fiilistelemään. Joo, pikkusen epätasainen, mutta se on niinku hyvällä tavalla epätasainen. Mun mielestä yksi parhaita nukkumapaikkoja on tämmönen pehemeä kuntta. Mutta joo, siis onhan tää aivan niinku luvattoman luksusta tämmönen kauhea kasa halkoja ja tulisijat löytyy tästä suonlaijalta. Ja tulee aina mieleen, että erämaahotelli, kun tämmösen kompleksin saa johonkin kasaan. Ja tää on niinku aika luksusta, että tää ei oo mikään tämmönen yleinen retkeilypaikka, niin ei muita retkeilijöitä kyllä ole tulossa tänne näin. Jos ei nyt satu sitten metästäjiä osumaan tähän näin. Joku koira haukkuu tuolla jonkun matkan päässä. Mutta ei voi muuta kuin hymyillä vaan. No niin, keräili karpaloa ja puolukkaa. Niitten ympärille on tuota mun jälkiruoka rakennettu. On kyllä mukava, kun voi vähän luonnon antimia hyödyntää.
No joo, siirsin toimiston tähän suon laitaan, niin laitellaan tähän kamiinaan tulet ja ruvetaan kokkailemaan ruokaa. Makiasti vähän kelityynty ja arska paistaa. Tässä kelepaakin sitten auringonlaskua ja revontulia ootella. Oli ihan kohtalaiset ennusteet tälle yötä. Joo, mullahan tälle kamiinalle vartavasten tehty tämmönen titaaninen grilliritilö. Ja sitten otin muurikan mukaan, niin kelepaa siinä kuule sapuskaa paistella sitten. Ja nyt olisi ihan Mehtämikolta kopioitu makkaraperunat. Nyt on tämmöstä chorizoa ja sitten oli kuorellisia lankkupottuja, niin ruvetaanpa niitä kärventään tässä näin. Joo, levyn säätö tässä mallissa vaan vähän haastavaa. Kaiken kiireen keskellä sitten välillä huomaa, että rupeaa tuli hiipua ja sitten ei ihan heti lähdekään palaamaan sitten. No joo, ja valmis annos aateloijaa pikaruokaloista jääneillä suolalla ja ketsupeilla sitten. Se onkin ainoa oikea kastike tälle näin. Joo, ei jaksa jälkkäriä nyt kyllä tehdä. Tuo mulla onneksi toisenlaista jälkkäriä täällä. Yhden tämmösen Pohjola Imperial Stouti otin mukaan. Niin. Joo, osa varmaan huomannutkin, että otin ton kanavajäsenyyden käyttöön. Se on semmonen maksullinen. 3 eurolla kuussa saa sitten vähän lisämateriaalia enemmän mitä tällä normaali ilmaisella kanavan tilaamisella. Että kaikki nämä videot ja tämmöiset totta kai pysyy ilmaisina ja ainakin näin aluksi on ajatellut, että ihan normaalia aikaa kaikille julkaise. Te ajattelitte jaa vähän näiltä retkiltä ja muutenkin semmoista behind scene materiaalia, että mitä ei muihin someenkaan tuu, että vähän semmoista eksklusiivista sisältöä sitten. Se on semmonen, että se laskuttaa sitten joka kuukausi, jos ei sitä peru, mutta sen voi sitten milloin vaan perua. Ja se miksi mä tähän lähdin mukaan, niin oli kun YouTube siihen lahjo, että saa semmoisen starttirahan, kun aloittaa se jäsenyyshomma, niin se oli ainut syy, miksi siihen lähdin sitten. Mutta on sinne onneksi muutama kanavajäsen tullut jo ja saa sinnekin sisältöä tehdä sitten, ettei tarvitse tyhjille katsomoille tehdä. Mutta jos kiinnostaa tälleen kanavan tukeminen, niin ei muuta kuin menee tuohon YouTubessa mun kanavaan ja siellä on semmonen jäsenyysvälilehti. Tai siellä linkeissäkin löytyy sitten suoraa linkkiä, mutta YouTube sitten pikkusen ottaa välistä
Suuri osa pitäisi meikäläisen taskuun tulla kumminkin. Mä olin toissa talvena tässä samalla suolla yötä ja sitten oli vielä muuten samat hommat, että oli kaminat ja sama kotateltta messissä ja polttelin kans samalla lailla notskia. Tää oli ihan tossa toista kautta vaan tulin tänne ja hiihtämällä, mutta en hirveän kaukana tästä ollut. Joo, tuli otettua tämmönen pikku puteli viskiä, mikä tuli siellä Hossassa maistettua ekaa kertaa. Tää oli ihan hyvä ja tämmönen sopivan pieni, niin ei tuotettua liian isoa hörppyä sitten. Mutta otetaanpa pienet sille. Joo, puuta tuli otettua kyllä pikkus ehkä liikaa mukaan, mutta en valita. Kelepaa kyllä poltella tässä nuotioon ja sitten riittää kyllä oikein hyvin tonne telttaakin kaminan polttoon sitten. Nyt vaan odotellaan revontulia ja tähti taivasta. Joo, siinähän on revontulet kivasti loimunnut tässä melkein koko ajan, niin mennyt oikeastaan kuvaillessa ja ihmetellessä. Ihan kivoja kuviakin taisi tulla, pistelen tähän näin. Mutta nyt vois syödä tämä jälkiruuan, mikä jäi tuossa syömättä aikaisemmin, eli ajattelin tämmösen ihan kaurapaistoksen tehdä. Täällä mä oon kotona laittanut kaurahiutaleita, fariinisokeria ja sitten on pikkuripaus vehnäjauhoja siellä. Paistellaan ne paksusti voinkaa tuossa muurikalla ja sitten täällä on nämä marjat, mitkä mä keräsin ja sitten on kuule
vaniljakastikkeet oikein. Kyllä kelepaa. Joo, eipä tää oikeastaan niinku sekoitetaan ja koitetaan pikkusen paahtaa kaurahiutaletta. Mutta ei liikaa, ettei kärtsää. No joo, ei kai siinä täällä on nämä marjat, niin annostellaan sinne paksusti kaurapaistosta. Sitten vielä paksummin tätä vaniljakastiketta. Ja vaniljakastikehän on edes syy, miksi tätä tehdään. Ja ei kun syömä. No niin, lennossa tuli siirrettyä kamiina tänne sisälle. Joo, täällähän rupee mökki kyllä heti lämpiä. Tarvitko paria pikkuklapia polttaa, niin näillä keleillä kyllä tarkenee. Onhan tää nyt melko luksusta. Joo, pikkusen revontulet tossa hiipu. Ihan kivoja kuvia nyt tuli. Tai ihan hyvä, että ne hiipu. Ei sitä nyt oikein jaksais koko iltaa tulla kuvailla, kun tämmönen valokuvailija on, niin eihän sitä malta olla kuvailematta kumminkaan. No niin, huomenta. Täällä heräilty vähän niinku sotaisiin tunnelmiin. Täällä on muutaman kerran kuulunut vähän laukauksia. Ei nyt onneksi ihan läheltä, mutta jossain täällä varmaan olisiko hirven metästys menossa tai jotain. Joo, tosi katkonaisesti tuli kyllä nukuttua. Ei meinannut oikein tosta alkuyöstä. Niin vähän heräili koko ajan, mutta loppupuolisko yöstä meni kyllä hyvin sitten. Joo, ruvetaanpas lämmittää kaminaa ja kokkailee aamiaista. Aamiaisena meillä on paketti pekonia ja pari kananmunaa, niin eiköhän niillä jaksa hengailla vähän aikaa.
Ja tieten kahvit keitellään tossa noin. Koitetaan saataisiko tuossa kamiinan päällä polteltua. Se on joskus vähän pikkusen haastavaa, mutta nyt on ihan kivasti tuommoista pikku klapia jäljellä, niin eiköhän se onnistu. On vaan mahtava käry täällä, kun pekooni kärryää ja sitten rasva lentää tuohon kamiinan päälle, niin on semmonen aika eksoottiset tuoksut täällä. Ja se on hieno, joskus haisee vielä seuraavalla reissullakin, vaikka yrittää tuulettaa, niin kotatelta pekoonille. Sen verran muistutellaan taas, että kun kotateltalla liikenteessä, niin hyvä olla häkämittari ja sitten palovaroitin. Nämä ihan halavat häkämittarit ei niin tarkasti näytä sitä hetkellistä häkää, mutta kyllä se sitten, jos rupeaa enempi sitä häkää olemaan, niin pitäisi sitten ruveta piipittää ja tajuaa tehdä jotain ennen kuin häkämyrkytystä saa. Että semmoset kalliimmathan, niin nehän näyttää heti muutamakki ppm siinä sitten. Niin. Semmoinen olisi ihan kiva joskus. Mulla on pari tämmöistä halapaa ollut, toinen on nyt kotona seinässä ja ostin tämmöisen vähän pienemmän, niin ei nää ole ikään hälytellyt. Mutta huhuja kuuluu, että saattanut hälytellä. Joo, tää on kyllä huippu tää piippu, kun tää menee tälleen sisäkkäin ja on kyllä jämerä. Ei tarvitse pelätä, että menisi tuulessakaan poikki. Joo, nyt ei ollut kovin kiva. Tää nyt on ihan perusjuttua, mutta pari tämmöstä pikku reikää tuli. Tää oikeastaan 4 tuli.
Ei tässä aikaisemmin ole ollut kuin yksi, vaikka aika paljon poltellut, mutta... Ja jännä, kun oli vielä koivua, että... No eipä mitään, täällä on ennenkin laittanut tämmösiä... No niinku vaate, telttapaikka, tämmösiä vedenpitäviä, niin näppärästi saa paikattua. No joo, se olisi kamat kasassa ja reissu rupeaa olemaan autolle kävelyä vaille valaamis. Eipä tässä oikeastaan muuta. Kiittelen seurasta ja tää oli kyllä oikein huippu tämmönen meikäläisen näköinen reissu, että enemmän leirielämää, vähemmän sykkimistä. Mutta joo, seuraavasta reissusta en kyllä nyt osaa sanoa. Toivottavasti tässä syksyaikaa kerkeisi heittää vielä jonkun huipun reissun, vaikka joku missä vähän käveltäisi enemmän. Mutta tässä rupeaa olemaan katseet jo talvireissuissa. Muutama reissu jo suunnitteilla. Että semmoista viikon Lapin vaellusta olisi tiedossa. Vähän vielä kohde epävarma. Mutta... Ja sitten pari suoreissua olisi tulossa. Että kyllä varmaan pitää lähteä Litokairaa taas hiihtelemään. Se oli hieno paikka. Ja sitten pari muuta jokerikorttia. Mutta eipä siinä mä lähden autolle ja ei muuta kuin palataan asiaan. Piti laittaa tämmöstä, ettei hirvimiehet ammu mua hirvenä. No joo, morjens. On kyllä hienoa raahata täällä jotain halkosäkkiä. Taisi tulla filmille. Sen verran muistutellaan taas, että